päivää. Siistin näkönen. Mitään järkevää asiaa ei oo, mutta nyt on pakko tehdä video tossa vaikka väkisin. Nyt keksitään vaikka väkisin joku aihe. Mistä puhutaan? Puhutaan keväästä. Kevät on kuvaajan kannalta aika hyvää aikaa. Varsinkin kun riippuu ehkä millainen kuvaaja. Kun mä en ole niin kuin varsin mikään lintubongari tai joku, että lintubongarihan ei se varmaan... Ei kun niin, keväällä tulee muuttolinnut lintubongarille. Tietysti hyvä aika, mutta jos ei puhuta linnuista, niin just tällaisia, niin kuin, että on niin kuin kahta eri... Samassa kuvassa on kahta, niin kuin, oikeastaan niin kuin talvi ja kesä. Tai no, onko tämä nyt kesä? Mutta kesällä tämä on tämän näköinen niin, ja talvella toi on ton näköinen. Eli siinä on niin kuin kesä ja talvi samassa. Niin, se on jotenkin siistiä. Se on... Siinä on jotain ihmeellistä. Semmoista... Kesä, mun mielestä kesä on jotenkin tylsä sitten. Siis... Tai toukokuu on totta kai, se on hieno. Silloin just sitä väriä on kaikkia voikukkia ja sitten omenapuut on valkoisena. Ja väriä on tosi semmoista. Ja sitten tulee lupiinit tulee siinä kesäkuussa joskus. Niin. Älä mene pois kuva-alalta. Niin se on, eli alkukesä on vielä ihan hyvä, mutta sitten niinku heinäkuu, niin se on aika tylsä. En mä, ei se oikein. Ei se oikein oo. Toukokuussa tulee sitä kivaa siitepölyä, sehän on mukavaa. Ylivalottunutta. Noin, vaikeeta laittaa käsi oikein päin. Aurinko ei saisi nyt paistaa, mutta pakko ei tästä. En mä nyt tänne tuu sitten, kun ei niinku... Tätä oli tässä matkan varrella osuvaa silmää, niin pakko nyt kuvata tälleen, että jossain on ylivalottunutta ja sitten täällä on ihan tummaa sitten taas. Ei, kun kaikki on tummaa. Sitten ottaa vihreä takki. No, mutta niin. Ja sitten taas, niin elokuussa on sitten taas. Silloin on ne viljapellot. Mutta ei sekään. Ei silloin, ei se oikeesti, ei muuten, ei siellä. Ei eloku, ei se ole muuten okei oo. Syyskuun alku on ihan aika paska. Mut sit syyskuun lopussa alkaa lehet olee. Vahteran lehet olee kyllä niin värikkäitä, että sitten ja lokakuuhan nyt on ihan keltainen ja ties minkä värinen. Tai keltaista ja vaikka mitä. Eli kesä on aika paska. Ja kesäkuun, niin siis lupiinit on oikeastaan ainoa kesäkuussakaan. Ei silloinkaan oikeastaan ole. Ja omenapuut on alkanut jo sitten. Viimeksi oli ihan siinä kesäkuun alussa. Se oli aika myöhään. Yleensä ne on toukokuun lopussa, mutta sit nyt viime vuonna oli, omenapuut oli vasta kesäkuun alussa. Eli kesäkuun alku ja sitten niinku, tavallaan kesäkuukin aika paska. No on niin, että aina on jotain, joka kuussa on kyllä aina jotain on. Mutta niin kuin,
Siis jos vaikka jotain lokakuuta miettii, niin se on niin, siis tosi niin kuin joka paikassa on kelta, ihan keltaisena. Niin kuin, se on niin kuin jotenkin, mutta sitten jos sä kuvaat yhden puun, niin se on niin kuin sitten, kuvaat 10 samanlaista puuta, niin se, mitä, se ei niin kuin välttämättä ole sitten, eikö se riitä se yksi. Tai sitten kesäkuussa kuvaat yhden lupiin, niin vau, se on siisti. Eli niinku, mutta lokakuussa se on siisti, kun sä kävelet jossain, niin on siis, niinku, siistin näköistä, kun kaikki on keltaista. Et jotenkin, niinku, mä tiedän. Ja sitten talvi on sitten taas liian, ihan valko, ei se ole hieno, kaikki on vaan valkoista. Ei se oo sekään ihan hyvä. Juu, ei hitto tässä nyt kyllä. Hitto kun sais vähäksi aikaa tuon auringon sammutettua, niin närästää kyllä toi. Juu. No joo, ei tässä nyt, en mä nyt pysty, kun pitäis olla menossa tuolla jossain muualla jo, niin tässä ei pysty nyt keskittyä tähän oikeastaan. Joo, eiköhän toi nyt tullut nähtyä.